tämmönen eräkämppä, mutta tästä alkaa reitti Porttilouhelle, joka on siis palvontapaikka ja vähän erikoinen louhikko. Mutta sinne suuntaan me aivan pian. Pihalle siis. Porttilouheen lähtee kulkemaan tällainen polku. Todennäköisesti vanha koneajoura näyttäisi vähän siltä. Sen verran on ollut märkää tänä vuonna, että polku on ajoittain siirtynyt eri paikkaan kuin muina vuosina. Välillä kulki puro tuossa kulkuväylän pohjalla. Lätäkkö ja lätäkön perä. Mutta kyllä täällä kulkemaan pystyy. Jokunen vesistöylitys on tullut täällä matkalla vastaan, mutta onneksi ei vielä tämän isompia kuin mitä tässä. Täällä on joskus ollut jonkunnäköisiä pitkospuita, mutta niin kuin näkyy, niin ne ovat lakanneet olemasta. Puro on lirinä vaan voimistunut, kun mennään lähemmä. Tässäkin on ollut joskus silta todennäköisesti. Se on vaan lakannut olemasta. Niin eli ollaan Juuassa vai Juukassa. Kuinka se nyt täällä päin sanotaankaan. Ja tänne tultiin Enosta. Tuli tästä maastosta mieleeni sellainen homma, että oltiin jo Kotvan matkaa tultu viime öisistä yöpaikasta Juuan suuntaan, niin tuli tuota radiosta hätätiedote, Itä-Suomen poliisi tiedotti, tai hätätiedote vaarallista karhusta, tilanne ohi. Niin tapahtumapaikkaa parikymmentä kilometriä, että siellä sitä on onnellisen tietämättömänä nukuttu. Eihän tuommoinen haavoittunut tai haavoitettu karhu niin parikymmentä kilometriä. Eihän se ole sille matka eikä mikään, vaikka sillä olisi yksi jalka pois matkasta. Mutta kaikenlaista sitä sattuu ja tapahtuu. Täällä on kyllä ihan vasta äskettäin tehty ensiharvennusta sille periaatteella, että antaa mennä tuo polkutukko. Joo, ja sitten toinen asia, mikä tässä nyt on huomioitu, niin jos paikallisopasteessa lukee, että matka on 1,5 kilometriä, kohde on 700 metriä, niin joillakin paikoilla, paikkakunnilla se tarkoittaa sitä, että lähtöpisteestä kohteessa ja takaisin on 1,5 kilometriä. Ja tässä tapauksessa se tarkoittaa, että tuolta lähtöpisteestä kohteessa on 1,5 kilometriä. Ja sitten ruvetaan nousemaan näköjään jonnekin. Mutta kukapas ei se hienon palvontapaikan takia vaeltaisi 1,5 kilometriä. Vaikka nousu on ollut aika maltillista, niin maisema täällä toisella puolella on muuttunut ihan erilaiseksi. Eteenpäin. Yksi yllättäen polku teki 90 kurvia. Syynä siihen on se, että siinä on semmoinen kohtalainen jontka, jossa menee alla melko reippaasti virtaava puro. Siellä on varmaan sitten se louhi. Mut siellä on ihan niinku tuo voi jo sanoa joeksi, mikä tuolla pohjalla. Ja vastapuolella on penkka ainakin yhtä korkealla kuin mitä tässä.
äskeisestä, kun on tultu 50 metriä, niin ei tämä maisema ainakaan yhtään huonommaksi muutu. Nyt vaan pitäisi löytää se uhripaikka, uhrauspaikka. Amfiteatterimainen rakenne. Oho. Tämä olikin yllättävä tämmöinen sivuhaara. Ja tuollahan pitäisi olla luolakin jossakin, mutta se ilmeisesti edellyttää sen, että pitäisi mennä tuonne alas. Eli paikallistieto kertoo, että täällä on muinoin uhrattu. Tuota nyt voisi sanoa vaikka jo lammeksi. Täällä on muinoin uhrattu tuota ruoan lisäksi myös eläimiä. Mutta ei se tuo toinen puoli ole yhtään sen hassumpi. Jos en ihan väärin muista, niin 700 metriä on pituutta tällä. Jotakin punertavaa kiveä, joka ei ole kauhean pitkään ollut tuolla kappaleena, kun ei ole vielä edes samalla kerennyt löytämään sitä. On siinä kallio vähän tärähtänyt tässäkin, kun se on. Nyt en ole enää kalliolla, nyt on kiven päällä. Tuolla näkyy jotakin sinistä. En tiedä, onko täällä sitten niinku satanut näin hirveän paljon vettä vai mistä tämä kaikki mutalöllö on tänne tullut. Tätä on niinku ihan joka puolella, jopa tämmöisten niinku laskevien kallioiden päällä isoja lätäköitä. Kasvain, siellä on nuotiopaikka. Porttilouhi on tässä. UKK-maja, sieltä aloitettiin. Ja UKK-majalle lopetetaan. Ei, UKK-maja 6 kilometriä, ei pidä paikkaa. Se oli joku. Ei ollut UKK-maja. Mites tuonne? Tuossa lukee, jotta porttilouhi. Onko se täällä se uhrauspaikka?
Kylläpä on. Lirinää ja lorinaa kuuluu ihan joka puolelta. Vettä virtaa vaan. Tarvii ottaa tukea. Sen verran sammaleinen ja livahka lasku. Voi muuten sanoa, että ei ole yhtään hiki täällä kulkeessa. Alkaa niin vähän viilenemään. Nyt olisi hauska tietää, onko täällä aina näin paljon vettä pohjalla vai onko tänä vuonna sitten satanut tavallista enemmän. Jaha. Siinä on niin kuin 10 huonoa vaihtoehtoa, mistä mennä alas, mutta tasajalka hypylle. Noi. Telemark alastulla. Uhripaikoille hyvin tavanomaista on se, että siellä on enemmän tai vähemmän kvartsia. Tarvekivi. Ja muuten jännä. Jännä juttu. Kaskun siellä näkyy oikein kovasti virtaava puro. Tuolta muuten tuli äsken. Niin, missä se puro on sitten tässä? Aika syvällä jossain. Onpa jännä. Tuolla näkyy muutama jopa tuonne pyörä, mistä näkyy, kun vesi tulee suoraan alhaalta ylöspäin. Kyllä se meni. Kyllä se on reittin sen löytänyt. Nyt musta tuntuu, että pistän siksi aikaa pauselle, kun löydän itteni takaisin tuonne nuotiopaikalle. Se portti on nyt vielä löytämättä, koska täällä pitäisi olla portti, jonka läpi voi kulkea. Ainakin hirmuinen pölökkö. Joo, tää on kyllä. Tuon kaiken lirinen ja lorinen jälkeen yksi kohta on tässä, missä on niin kuin lähes täydellinen hiljaisuus. Sieltä tulin ja sinne se olisi vissiin punnerettava takaisinkin. Nyt on kyllä ylämäki hommat semmosia, että pakko pistää pauselle.
Nyt on sieltä punneritty tänne nuotiopaikalle. On tuossa jonkun verran klapeja ja roskis. Mutta jos isommat tulet haluat tehdä, niin tuolla olisi polttopuita. Että eihän se ole kuin kipaset hakemaan. Mutta pienet makkaratulet, kun te haluat tehdä, niin nehän saa tehtyä kätevästi noilla. Semmoinen turha juhannuskokon polttaminen on täälläkin vissiin lopetettu sille, että pannaan ne halot jemmaan semmoiseen paikkaan, että ei viti koko muttia polttaa kerralla. Mutta niin kuin siellä näkyy, niin siellä on oikein kunnolla virtausta. Johonkin se tuonne marrakoon painuu tuolla paikassa, jossa olin mä äsken. Eli olin mä tuossa. On se kai varmaan tuo loppukin vielä käytävä. Kunhan vähän evästä vetää. No niin. Nyt kun on taas kaikki laitteet saatu paritettua Bluetoothilla toisiinsa, niin näette työkin jotakin. Se nuotiopaikka on nyt jo tuolla melkein 100 metriä takana päin. Luola. No. Pikkasen on tuota humusta tuossa vedessä. Ja taas ukkoskiveä, niin kuin sanotaan. Kuinkahan paljon tässä menee vettä noin niinku kesä, niinku siis kevät aika lumi- ja sulamisaika. Täällä tulee niinku useammasta suunnasta tuota puroja. Yritänpä nousta tästä suoraan tuohon polulle. Jääkö he yritykseksi? Jossakinhan se UKK-polku pitäisi täällä olla. No, täällä ainakin hakkuu työmaa tulee vasta taas. Niin on mukavia kuleskella. Elikkä siinäköhän se on se polku. Se on vähän niinku ummessa. Joo. Tämähän sen on pakko olla.
En sentään ihan eksyn. Mutta täällähän tää polku menee. Jotenkin tää suo ei yhtään houkutella tähän kohtaan. Mutta onneksi melkein kuiva, ettei tänne mene polovia. Kunhan pysyy tuosta polulta pois ja kävelee vieressä. Tällainen oli porttilouhi. Jos haluat itse käydä luolat ja muut tutkimassa tarkemmin, niin eihän se joku tulle. Eihän tämä kuin kävelymatkan vaivan päässä. Tuolta pääsis takaisin vielä nuotiopaikalle. Loput effät äkkiä. No niin, tässä oli tämänkertainen video. Jos tykkäsit, painele peukkua, se löytyy tuolta päin. Mikäli kirposi jonkunnäköisiä ajatuksia, keskustelua, kommentteja. Ja sitten jos teillä on vinkkejä tai toiveita, missä voisin lähteä käymään, otan vastaan, niitäkin voi laittaa sinne kommenttipalkkiin. Ja sitten jos olet uusi tällä kanavalla, laita ihmeessä kanavaa tilaukseen, se tilausnappi on tuolla suunnalla. Ja sitten taas kohti uusia seikkailuja. Se on moro!